Vai, tosiaan, morjens kaikille. Hei, mulla on tänään julkaistu uusi levy. Mitäs te ootte tehnyt? Niin kauan tää työjako on hyvä, kun tekijöitä on vähemmän kuin ostajia. Joo. Tää on nyt vähän... Aika erikoista sinällä, sitä ajateltiin soittaa pari uuttakin biisiä nyt sit, tai uuden levyn biisiä tässä. Kun ei ole esitetty niitä edes sähköisesti koskaan, niin heti ensimmäisesti. Eikä akustisesti. Eikä akustisesti ylipäänsä esitetty. Kerätkin äsken puoleen väliin tuolla alakerrassa, sattu kyllä mukaan. Meillä on kertaa... Se ei osaa asti jo treenut. Niin. Soittaa kaksi kappaletta, jotka molemmat se ei osaa saakka harjoiteltu. Nyt on tuoreus takuu. Mutta siis tämmönen laajennettu fänitapaaminen, eli niin 5 biisiä soitetaan teille ja sit voidaan jäädä jauhan paskaa. Niin, sopii. Ei pelkästään viittynyt tulla paskaa jauhamaan, että nää kitalat mukaan. Sori, koittakaa kestää 5 biisiä. Heti uusilla lähetään. Lähetään uusilla heti rohkeasti vaan, uskalla elää. Uskaltaisko? Uskalla vaan. Tämä on sama tervo kuin siinä sähkövenessä. Tommoinen suoraan. Sydän käskee ja isalli vähän kerrassa.
Ei tarvitse pyytää rahoja takaisin. Niin jos on pettynyt, niin sitä ainakin huua. Ei itse asiassa ainakaan tarvitse mitään maksaa. Hintalaatu pahalla. Mikä tuolta lahjahjavuoneen hampaat? Pitäisikö vielä keksiä jotain uutta tässä? Mikä pälli.
Se on kyllä varmaa. Eikö sitä voisi mennä sähkökeikoillekin aatella? Voisi aatella, joku Lepolassa. Kohtahan me tarvitaan rollaattoria. Saatana sankki. Rock'n'rollaattori. Niin, saa se. Rock'n'rollaattori. Vanha koti kiertueelle sitten. Hei, tähän sopii hyvin haudatakkaa perään. Se korjaa tavallaan sitä.